Moikka! Tää on Palasia arjestamme kanava ja mä oon Riikka. Mä tulin tällä kertaa kertoa teille Vanjalapasista, joiden ohje löytyy uusimmasta taitolehdestä. Mukava kun oot tullut kattoon tätä. Tervetuloa! Tämä lehti on siis ilmestynyt nyt elokuussa, eli taito 4 ja vuosi on 2022. Ja tää lehti sisältää siis artikkeleita ja juttuja kaikista kädentaiteista. Ja sitten täällä on lisäksi ohjeita, on neuleohjeita ja sitten on muutama muukin tekniikka aina esillä. Ja tällä kertaa täältä löytyy mun suunnittelemat lapaset. Eli täällä on tämmöset vanjalapaset. Ja nämä on siis kirjaneulelapaset, joissa on nuria ja oikeita silmukoita. Ja muuten nämä on semmoset aika perinteiset kirjaneulelapaset. Ja mulla onkin tässä itellä nyt nämä lapaset, niin mä voin näyttää niitä teille. Eli täältä näyttää nämä lapaset. Näissä on lankana tämmönen tukuvuul fingering. Eli tässä yhdessä vyyhissä on aina 50 grammaa. Ja siinä on 200 metriä. Ja näissä on useampaa väriä käytetty. Eli valakone on sake. Sitten vaalianruskea on hiesu. Sitten tuo tummempi ruskea on nila. Vaaliaviheriä on lehto. Ja tummanviheriä on havu. Mä monesti laitan tälleen näihin vyötteisiin nämä langat, niin sitten tietää, että mikä on ollut mikä väri. Ja näissä on siis yksi koko. Nää aloitetaan tältä varresta. Näiden ympärys on suunnilleen semmoinen 19 senttiä ja pituus on 23 senttiä. Ja nämä on neulottu 2,25 milliä puikoilla. Ja täällä kämmen puolella on tosiaan tämmöinen aika yksinkertainen kirjoneule ja sitten tuossa peukussa ja täällä niin kuin kämmen osan päällä on tuommoista kirjoneuletta, jossa on noita nurjakin silmukoita. Täällä varressa on välillä niin kuin kolme väriä yhtä aikaa, mutta tämä niin kuin itse lapasosa on sitten tehty aina kahdella värillä. Ja ohje löytyy tosiaan tästä taitolehdestä. Ja sitä saa monista lankakaupoista ja sitten joistakin päivittäistavarakaupoistakin. Mä voin tuohon video alle laittaa linkkiä, josta näkee, että mistä tuota lehtiä saa ostaa. Ja näissä on tosiaan sille, että tämä valakone on pääväri. Sitä on mennyt suunnilleen 30 grammaa. Sitten tätä havua on mennyt 10 grammaa ja muita on mennyt sitten suunnilleen 5 grammaa. Ja nämä on tosi tämmöiset tiivit ja silleen aika napakka on tuo neulepinta. Nämä on tämmöiset mun kätten aika passilit, ehkä ihan pikkusen reilut. Mutta jos ottaa vaikka 2,5 millin puikot tai 2,75, niin saa sitten tietenkin vähän isommat lapaset. Ja sitten kun tämä on tämmöistä rouhia villalankaa, niin jos ottaa merinolangaa, niin tietenkin sekin aina vaikuttaa sitten siihen, että minkälainen lopputulos niistä syntyy. Thank you.
tältä näyttää tosiaan nämä mun suunnittelemat lapaset. Mä oon neulunut nämä jo ennen kesää, mutta nyt sain nämä sitten takaisin just ennen kuin lehti ilmestyi. Näitä oli kyllä tosi mukava tehdä ja yleensäkin on aina kiva suunnitella näitä ohjeita. Mä näistä Instaan laittelinkin jo kuvia ja siitä, että ne on tulossa, niin sai tosi hyvän vastaanoton kyllä. Moni sanoo, että ei ole tuo kirjainen ole mikään semmoinen oma lemppari ja sitten varsinkin kun siellä on näitä nurjia silmukoita, niin se on aina vähän semmoista haasteellista. Mutta mä käytin näihin apuna lankapiikaa, eli semmoista sormusta, josta saa ne langat niinku erikseen. Ja sitten muutenkin kun muistaa, että ei jää tiukalle nuo niinku langat tuolla nurjalla puolella, varsinkaan noissa nurjien ja silmukoiden kohdalla, niin varmasti tulee tosi hyvät. Tässä lehdessä on tosiaan muitakin malleja ja mä voisin nyt näyttää niitä teille. Tää teema on siis pinnat, eli tästä löytyy erilaisia pintoja. Täällä on tämmönen nivahuivi, jonka on suunnitellut Minna Sorvala. Sitten täällä on mosaiikkityötä, tommonen lasialunen, sen on suunnitellut Leena Nio. Sitten täällä on sukkaohoja. Nää sukat on aloitettu tuolta varpaista. Ja tää on sirppisukka. Ja suunnittelija on Darja Virrankari. Sitten täällä on yksi paitaohoje, tämmönen kuin aavapaita. Tää on suunnitellut Maija Vasala. Ja sitten on nämä mun suunnittelevat lapaset, eli vanjalapaset. Ja sitten täällä on vielä ohjetta kankaan ruostenvärjäyksestä. Eli aika monenlaisia juttuja on tämmöisessä yhdessä lehdessä. Tosi paljon tosiaan on niitä artikkeleita. Että jos kiinnostaa tämä ohje, niin käyhän ostaa itselle tuo lehti ja neulo sitten tämmöiset lapaset talveksi. Käytä sitten somessa semmoisia täkejä kuin vanjalapaset ja sitten täkää mutkit siihen palasia arjestamaan, niin mä näen sitten, että minkälaisia lapasia te ootte neulunut. Mä en ole neulunut tosiaan nämä kuin tässä yhdessä värissä, mutta uskon, että vaikka jos tekisi vain kahdella värillä, siitäkin tulisi tosi ihana, tai sitten tukuvuulissa on tosiaan monia eri niitä sävyjä. Se repo on mun mielestä tosi ihana, semmoinen oranssi, niin siitä voisi tulla kyllä kans tosi kivat, jos sen yhdistäisi vaikka tähän viheriä jompaan kumpaan. Mutta nämä voi neulaa tosiaan joltakin muustakin langasta, entä tämmöistä rouhiasta villasta, mutta mä halusin nää tehdä tämmöisestä, niin saa tämmöistä rouhia kirjanoille pintaa sitten. Usko, että nää tulee mulla kyllä talvella käyttöön. Sitten mä haluan muistuttaa vielä, että Oulussa mä järkkään niitä neuletreffejä. Elokuun lopussa on nytten taas tulossa. Jos ne kiinnostaa, niin käy katso Instasta palasia arjestamme. Niin sieltä löytyy aina, että missä milloinkin ne järkätään. Mä aina sinne ilmoittelen suunnilleen viikkoa ennen kuin on ne treffit, että missä se on. Ja sitten jos sattuu, että ollaan vaikka puistossa ja sää onkin huono, niin sitten edellisenä päivänä aina käy ilmoittaa vielä, että mikä on se oikea paikka. Mutta neulokaa näitä vanjalapasia ja käytkää mut sitten aina niihin, niin mä pääsen katsoa, että minkälaisia lapasia te saatte tehtyä. Mukava, kun olit katsomassa siellä. Ihania neulehetkiä. Ja tuuhan toki katsoa seuraavaakin videota. Siihen asti, moikka!